I'm just waiting for the right one. Oh my god. Mä rakastan näitä kommentteja. Is that genuine, darling? It's natural. Onko sulla selkäkipua? Mulla ei oo selkäkipua. Tai niinku viime aikoina ei ollut mitään sellaista. Okei, täällä on jotain Gettomasan fanei. Mikä on... oh my god. Pitää olla tosi varovainen, kun mä luin näitä kommentteja, niin sit ei tuu. Mitä pahaa. Joo. Sorry guys, my brain is just scrambled after an hour from like being in the dentist chair. Nyt on kyllä konepeli alle 500 €. Where are you from? I'm from Finland. You can see the Olivina castle behind me. I was actually working there. Ootko Savonlinnassa? Joo, mä oon Savonlinnassa tällä hetkellä. Miten menee? Tosi hyvin, tosi hyvin. Tosi hyvin. Mä oon nyt tosi inspiroitunut, koska mulla on tuossa uusi biisi ja se on oikeesti, se kuulostaa niin hyvältä oikeesti, että mä en jaksa oota. Mä haluan julkaista sen niinku nyt, mutta mä taas ymmärrän, että jos mä haluan, että se päästäisi niinku listoille niinku Spotify,